Sitten se, että miksi 30 000 tonnia haetaan, miksi halutaan suurempia sulfaattikiintiöitä, niin siinä on se, että me halutaan, että meillä on toimintamahdollisuus myös silloin, jos sattuu vaikkapa 3 sateista vuotta peräjälkeen, niin kuin oli 2012 ja niin kuin oli viime vuosi sateita. Näistäkin vuosista pitäisi selvitä ja pitäisi saada ne edelleen kaivoksella olevat ylimääräiset vedet pois ja puhdistettua alueita rajattua valmaan. Minä olen kanssa ammattikalastaja ja kun puhutaan noista kalojen maineista ja vesistöjen maineista, niin kyllä niin kuin Nuasjärven maine on jo pilattu, että niin kuin suora myyntihän on loppunut melkein kokonaan täällä Kajaanissakin. Ja esimerkiksi jos mä menisin tuonne torille myymään Nuasjärven kalaa, niin en varmasti monta kalaa saisi myytyä enää. Se on yksi asia. No tuohon kommentoin kyllä siihen, että Nuasjärvestä kalat hävinnyt, niin minä ainakin olen saanut kalaa kuin ennen. Täällä on kalastajia kysynyt. Voi olla, minä sanoin nyt oman käkemykseni. On nytkin aika iso alue, missä ei ole kuhka. Mä oon koekalasta mun oman piikkini sitä. Semmoinen tupoverkkoilla 5 korkkeilla 32 verkkoa on suunnilleen vuorokauden määrätyvän alueella, niin ei ainuttakaan kaulua. Olet varmaan käynyt virvelemässä, mutta et varmaan sitä putkeen ihan lähellä ole käynyt sillä. Muualta jonkun verran tulee kalalla, mutta mullakin on kalusto ihan nyt toinen. Että entisellä kalustolla en tulisi toimeen. Ja tietenkin näin, että tähän ihan meidän viralliseen velvoitetarkkailuun kuuluu paitsi vedenlaadun seuranta erittäin kattava, niin siihen kuuluu koeverkkokalastukset, jotka on tehty nyt elokuussa. Niitä verrataan aikaan ennen kuin kulkee. Missä on sitten tehty? Kun minä en ole nähnyt, minä olen joka tapauksessa ollut järvetä, niin en ole nähnyt sillä kettää muuta kuin ihan. Rampol on tehnyt, tai kuka se onkaan Rampoli? Rampol käyttää paikallisia kalastajia. Joo. Paikallisia. Me ollaan paikallisia. No se on näin, että ne tutkimukset on koekalastuksen osalta tehty, ja tietysti sitten kalan saalistilastot katsotaan kalenterin vuosittain, ja nyt sitten verrataan aikaisempiin vuosiin, että on tapahtunut muutoksia. Me nähdään käytännössä sitten ensi vuoden puolella, että mikä se tilanne on. Kuka on se ihminen? Kyllä ne on tehty, kun minä olen Rampolien tälle kalastuksesta vastaavalle tutkijalle soittanut, ja hän on sanonut, että ne on tehty, vaan niitä ei ole tuloksia vielä rapautunut. Veli-Matias, sanoisin sen verran, että jos sinua kiinnostaa ne koekalastustulokset, niin meiltä löytyy kyllä, minulla on henkkohtainen kalastuskirjanpito vissiin lähes 15 vuodelta Laakejärvestä. Firmasta löytyy yhtä pitävät myyntikirjanpidosta, mitä on saanut. Jos sinua kiinnostaa, niin sieltä voit tulla kahtomaan. Nyt mulla on tällä hetkellä koepyyntiä Laakejärvessä ollut. Huomenna tulee 2 viikkoa, siellä on ollut 24 tuplaverkkoa, ne lähtee nyt pois huomenna ja lauantaina. Ja sitten on ollut toista kuukautta, on pyörittänyt, siinä on muutamia kymmeniä katiskoja ollut, että aika kattavasti sen pohjoispäin ja keski se lähtee, on kalastanut. Että sieltä kyllä niin voin sanoa, että näet ihan oikeatkin koekalastustulokset, ja voisit lähteä vaikka huomenna kyyttiin katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Sen voin sanoa, että kalastajalla ei tarvitse muuta konsulttia kuin katsoa rahapussiin. Aikaisemman luvan sinä tiedät sen, 14 tehtiin ammattikalastajaselvitys kevättalavella. Se ei valmistunut ihan siihen 13 vuoden loppuun. Muistat varmaan. Ja me on joskus puhelimessa siitä keskusteltukin Pöyryhän kahto silloin, että minun työnantajalle jonkinlaisia korvauksia olisi kuulunut. Ja sinä silloin olit Talvivaaran leivissä ja nykyisin vielä Terrafame tässä, mikä meni nyt elokuulla, nämä paperit aluehallintovirastoon teiltä, niin sinä olet edelleen samaa mieltä, tai Terrafame on samaa mieltä, mitä silloin olit, että sanon nyt tässä porukan kuulle, niin luepa tuo kappale tuosta. Ja Orko, samaa mieltä tässä. No minä luen sen. Ahvenen myyntisopimuksen katkaiseminen maineen menetyksen vuoksi ja siitä aiheutunut vahinko on seurausta Tervosen omasta toiminnasta. Sano, onko se niin? No niin, mä sanoisin tähän näin, että ammattikalastaja korvausasiat on vireillä siellä avissa. Minä kysyn ihan muuta asiaa sinulta.
Sinä olet tämän mulle puhelimessa vahvasti. Se on ollut edellisen toimijan kanta-asiaa ja... Tämä on nyt Terrafamen kanta. Elokuulta. Aville. Allekirjoitatko vielä tämän? No, minä olen sanonut... Allekirjoitatko vielä tämän? Minä olen sanonut sinulle, että lastajien kanssa pyritään sopimaan korvausasiat. Ne on siellä avissa vireillä, mutta siitä huolimatta pyritään sopimaan korvausasiat. Te herjaatte edelleen minua. Ja ne on... Oletko vielä samaa mieltä? On määrätty myös purkuputkin luvassa näin, että ensi vuoden kevääseen mennessä, jos ei ole päästy sopimukseen, niin silloin opissa käynnistyy tämä korvaus. Vaikeimmin on myöntymisen merkki minun mielestä. No niin, sitten sieltä olisi olla. Kiitos, puheenjohtaja. Sen teki illalla, niin tuon äskeisen puheenvuoroon, niin kyllä olisi asiallista vastata suoraan asialliseen kysymykseen, jos olet mennyt tuomista kirjoittamaan. Minä toivon, että Hilla vastuullisena valtion Terrafamen edustajana niin vastaa paikallisille kalastajille rehellisesti ensin tuohon kysymykseen, niin kysy mitään. Odotamme tätä vaikka niin pitkään kuin Hilla vastaa. Jos mä tähän sanon, niin se on näin, että asiat pyritään sopimaan ammattikalastajien kanssa, mutta se prosessi kestää omaa aikansa. Ja tämmöinen niin kuin yleinen näihin kalatalousasiantuntijoihin näkemys on sellainen, että pitää olla niitä kalansaaliita niin kuin purkuputkeen osalta pidemmältä aikaa, että pystytään tekemään näitä vertailuja. Rupesitko se itse olemaan töissä, että saisi palkkaa muuta kuin 30% tästä parikkojen aikaa? Tämähän on ihan selkeä avin määräys, että ensi kevääseen mennessä purkuputkeen osalta, jos ei ole päästy sopimukseen, niin avi ratkaisee sitten sen korvausasian.